hälytyksen, kun Sami saa. Silloin töihin kiiruttaa. Apua jos tarvitaan, niin hän saapuu auttamaan. Nyt tietä antakaa, väistäkää, hän päivän pelastaa. Palomies Sami on verraton, hän meidän sankari on. Saapuu aina auttamaan, oltiin sitten missä vaan. Palomies Sami ryhminen, ei jätä ketään vinkkeeseen. Nyt tietä antakaa, väistäkää, hän päivän pelastaa. Palomies Sami on verraton, hän meidän sankari. Sankari on hälytyksen, kun Sami saa. Silloin